Desigualdad para mí implica muchas cosas, pero en el caso de nosotros, los pueblos indígenas en Panamá, tenemos una connotación histórica que nuestros derechos han sido vulnerados. Por ejemplo, mi madre, la primera vez que fue a la escuela, fue agarrada de los cabellos y sacada de la escuela. Cuando es un derecho como mujer, como indígena, de también ir a la escuela. Eso pasó en 1940. Eli köyhyys ja eriarvoisuus se on siis sekä absoluuttista sitä, että elämästä puuttuu vaikka nyt vaatteita tai ruokaa tai asunto tai suojaa, mutta sitten se on myös suhteellista, eli verrattuna niihin ympärillä oleviin ihmisiin, että miten paljon pystyy elämään niin kuin muut. Me puhutaan ihan samoista asioista. Ollaan sitten siellä jossain Nairobin slummissa tai Helsingin lähiössä. Se vaikuttaa ihmisen kokemukseen itsestä ja sitä kautta myös siihen, että mihin elämässä voi, mitä voi tavoitella ja miten, minkälaiseen asemaan voi yhteiskunnassa vaikka päästä. Harva varmaan ajattelee niin, että pitää olla täydellisen samat tulot esimerkiksi kaikilla, vaan esimerkiksi niin kuin ahkeruudella ja työnteon määrällä. Useimpien mielestä varmasti täytyy olla sitten vaikutus myös siihen, että mitä saatu, minkä verran tuloja saa. Mutta sitten jos puhutaan räikeästä eriarvoisuudesta, niin silloin sillä omalla ahkeruudella ei välttämättä ole kauheasti väliä. Miten paljon tahansa köyhä pienviljelijä tekee töitä, jos ei saa siitä tuotteestaan tuotantokustannukset edes kattavaa korvausta, niin se pysyy köyhänä pienviljelijänä. Ja sitten jos ajatellaan nimenomaan kehityksen kestävyyttä, niin se räikeä eriarvoisuus voi johtaa siihen, että tehdään nimenomaan semmoisia huonoja valintoja, jotka on kestämättömiä. Esimerkiksi pienviljelijä saattaa joutua lyhyen aikavälin toimeentulon takia niin käyttämään semmoisia viljelymenetelmiä, jotka köyhdyttää hänen maaperänsä tai tuhoaa sademetsää. Ja tätä kautta mennään sitten ikään kuin esimerkiksi ympäristön kannalta kestävyysongelmiin sen takia, että taustalla on taloudellista eriarvoisuutta. Pero si estamos allí protegiendo los bosques. Esto es algo que es de suma importancia para nosotros. Estamos aportando nuestro aporte a conservar la vida no solo de nosotros los indígenas, no solo en el país, no solo en la región, sino también a nivel global. Estamos aportando a conservar la vida. La riqueza del país no está atendiendo la pobreza del pueblo indígena. Entonces, esa es una gran desigualdad. La riqueza del país está en manos de unos pocos ricos, mientras que los indígenas son pobres. Entonces, una gran desigualdad no existe. Eso es un punto que para nosotros hay desigualdad en cuanto a los recursos económicos del país que debería estar a todos los niveles. Jos eriarvoisuuteen ei puututa ja yritetä kaventaa sitä kuilua rikkaiden ja köyhien välillä, niin ei tulla koskaan saavuttamaan niitä hyviä kehitystavoitteita, mitä meillä tässä maailmassa on. No, ennen kaikkea se on tietenkin jokaisen maan vastuulla. Meillä on kaikki maat ovat kirjoittaneet ihmisoikeussopimukset, myös lasten oikeuksien sopimuksen, jossa taataan kaikille lapsille tietyt perusoikeudet. Ja kyllä se on sen maan valtaa pitävien vastuulla, mutta sitten meillä on tietenkin lukuisia maita, joissa on niin heikko hallinto erilaisia konflikteista ja muista kriiseistä toipuvia maita, niin kyllä se on sitten myös rikkaampien maiden vastuulla auttaa näitä maita kehittymään ja esimerkiksi parantamaan verotusta ja sosiaaliturvaa. Vastuu eriarvoisuuden poistamisesta on ihan meillä kaikilla. Me kaikki voidaan vaikuttaa siihen. Yksilöt voidaan vaikuttaa siihen äänestäjinä ja kuluttajina. Päättäjät voi vaikuttaa siihen tekemällä hyvää kehityspolitiikkaa, reilua kauppapolitiikkaa. Yritykset voi vaikuttaa siihen omalla toiminnallaan, kansalaisyhteiskunta ja niin edespäin. Ei ole mitään yhtä yksittäistä paikkaa tai tahoa, mihin se vastuu kuuluu, vaan se on meillä kaikilla. Ihmisten omia vaikutusmahdollisuuksia lisäämällä voidaan vähentää eriarvoisuutta. Se, että ihmisellä on itse mahdollisuus vaikuttaa omaan tulevaisuuteensa, olkoon se sitten
työntekoa ja sitä kautta toimeentulon hankkimista tai sitten päätöksentekoon osallistumista demokraattisen järjestelmän kautta. Sitä kautta mä uskon, että se eriarvoisuus parhaiten vähenee.